Moi! Tässä testailen Samsungin 360 kameraa. Ja tässä voidaan ensiksi katsoa tässä. Täällä on tämmönen näppärä kännykkäsovellus, mistä näkee mitä niin kuin kamerakin näkee. Eli tietenkin nyt nähdään luupina täällä minä ja kamera ja niin poispäin. Ja, nyt me ollaan siis Mazda CX-3 ohjaamossa. Ja käydään vähän läpi mitä kaikkea täältä löytyy. Eli tää on Luxury Plus varustetaso, kuten näkyy, on hienot valkoiset nahkapenkit perforoinnilla, eli reityksellä. Ja tästä keskeltä löytyy sitten tämmönen vielä Black Suede materiaali. Korostettu vielä punaisella tereillä tässä ja täältä löytyy sitten vielä punaiset kuristetikkaukset. Ja koelaadosta löytyy pehmeä leathered materiaalia, mukava laadukkaan tuntunen. Ja ohjauspyörästä ja muutamista muista paikoista löytyy tämmönen, tää ei ihan hiilikuitua, mutta hiilikuitu tämmönen jäljitelmä, ja tässä on ihan tämmönen selkeä kuvio tuossa pinnassa. Nahkavaispyörä, 7 tuuman kosketusnäyttö, automaatti-ilmastointi, penkin lämpärit löytyy, laitetaan se muuten päälle. Täällä ulkona on semmonen 10 pakkasta, ensimmäinen aurinkoinen mahtava pakkaspäivä. Ja katsotaan vähän mitä tässä esimerkiksi ohjauspyörästä löytyy. Tässä tosiaan on vaikean nopeuden säädämät, ja tässä Luxury Plus-versiossa tämä on adaptiivinen, eli tutkaohjattu. Täältä järjestelmä otetaan päälle ja pois päältä. Tästä voi kytkeä itse asiassa nopeuden rajoittimen päälle, jos ei halua adaptiivista puolta käyttää, niin tällä voi säätää maksiminopeuden, jota haluaa, mutta adaptiivinen on aika kätevä. Ja tästä säädetään nopeus ja tästä etäisyys edellä menevää autoa. Tästä voi sitten peruuttaa ja tässä voi sitten jatkaa, jos esimerkiksi painaa jarrua ja se menee pois päältä. Ja tämä on ajallinen etäisyys, eli esimerkiksi jos nopeuden säätää 120 ja moottoritiellä sitten jono hidastuu, niin itse asiassa tämä pitää turvapelin väliin riittävän, mutta päästään vähän lähemmäs. Ja sitten taas kun ajetaan 120, niin sitten taas etäisyys on pidempi, mutta ajallinen etäisyys on oikeastaan aika sama. Toiselta puolelta löytyy sitten audiojärjestelmän hallinta ja tämä volyyme, mutta sitä nyt ei voi pitää päällä, kun tulee muuten tekijänoikeusrikkomuksia. Ajotietokoneen näyttö, sieltä löytyy keskituntinopeus, hiljaa on menty, hetkittäinen kulutus, pitkän aikavälin kulutus, jäljellä oleva ajomatka ja sitten vakinopeudelle säädetty nopeus. Radiokanavat vaihtuu tästä, näkyy täällä vaikka mitään kuulu. Ja sitten on puhelimen vastaaminen ja lopettamisnappulat. Ja tässä on sitten puheen tunnistusaktivointi, eli toimii vaikka näin. Sano komento. Navigointi. Sano komento. Ei sanota nyt mitään kommentoa. Täällä osataan sen liikkuu. Joo. Ja tässähän on kun auto käynnistää, täältä löytyy heijastusnäyttö. Se nyt kun auto on käynnissä, niin se ei näy, se nousee täältä ylös täältä näin. Ja tässä on tämmönen jännä juttu, että kierroslukumittari löytyy keskeltä. Täältä löytyy nopeusnäyttö. Ja tää on 4-veto, dieseli, automaatti. Löytyy manuaalivaihtamismahdollisuus täältä ohjauspyörästä. Eli tää on parhaiten varusteltu Mazda. Täällä on sähköpeilit myöskin. Näin. Joo. Tällaista löytyy Mazda CX-3. Niin, yksi juttu vielä. Täällä on tää monitoimi ohjain, eli HMI, Human Machine Interface ohjain. Ja tää on tosi näppärä tapa hallita viihdejärjestelmää.
Ja täältä löytyy kaiken näköistä mielenkiintoista. Täältä löytyy vaikka tekstiviestit. Järjestelmä on täysin suomenkielinen, eli täältä löytyy Roopelta viesti. Kuunnellaanpa. Pila vaan. Hammas ei tullut vieläkään kuntoon, mutta mömmöt toimivat edelleen. Noniin, Viestin loppu. hyvä. Ei vastata siihen. Täytyy viihdejärjestelmä. Kanavaluettelo. Täällä lataa kaikki kanavat tähän nyt kanavaluetteloon. Täältä löytyy näppärästi kaikki listalta. Täältä löytyy myöskin sitten AHA-radio, Bluetooth-yhteys suoraan, jos sattuu olemaan jotain musiikkia täällä puhelimessa. DAB, digitaalinen radio. No, siihen ei Suomessa kuulu, mutta Euroopassa, jos tulee matkautua, niin siellä saa laadukasta musiikkia sit kuunnella digitaalisesti myös radion kautta. Täällä on sitten suosikit. Suosikit voi olla radiokanavia, yhteystietoja tai paikkoja. Koti on tietenkin suosikkipaikka, lukee siellä. Noniin, näin toimii virtuaalikamera. Ja nyt täytyy varmaan lähteä duuniin.